Hauskaa huomenta vaan kaikille. Täällä aloitellaan uutta videoa tällä kertaa kotiolosuhteissa tekemään, että ei olla golfhallilla eikä lyö yhtään lyöntiä välttämättä videolla. Ajatuksena tänä päivänä mulla oli näyttää, että miten minä hoidan grippien vaihtamisen mailoihin. Mailojahan kannattaa huoltaa ja grippejä vaihtaa ja pestä aina kauan aikana. Toki niiden grippien vaihtamista ei välttämättä kannata hektisimpänä kesäpelikautena tehdä, mutta tälleen talvella, kun vähän rauhallisempaa on välillä, niin noihin mailoihin voi noita grippejä vaihtaa ja suosittelenkin vaihtamaan. Noita grippejähän on tällä hetkellä markkinoilla hyvinkin montaa sorttia ja merkkiä ja jokaiselle varmasti on löytynyt omaa suosikkinsa. Tällä hetkellä on tämmöiset Golf Pride Multicompound gripit käytössä ja ne on ihan ok tuntoiset, vesisatteellakin ote pystyy ihan hyvin, kun tuossa on narua pikkusen täällä gripin päässä, niin ei lähde käsi pyörimään. Etin uusia grippejä midsize-koossa, kun itsellä aika iso käsi on, niin törmäsin tämmöisiin, toivottavasti tämä tarkentuu, Karman grippeihin. Tämä on samanlaisella kuvioinnilla, mikä on Golf Pridein Tour Velvet grippi, ja tämä tuntuma on aika lailla kätteen täsmälleen samanlainen mitä niissä Golf Pridein grippeissä, mutta sillä erolla, että hinta oli tämmöisellä yhdellä Karman gripillä 2 euroa ja mitähän se oli kappaleelta. Elikkä ei todellakaan paha hinta verrattuna siihen, että kun tilasin noita multicompound grippejä silloin pari vuotta sitten, niin ne oli kappaleelta 14 ja jotakin, taisi olla alennuksessa joku 12 euroa, ja niitä kun tilaa 13 grippiä, niin siitä tulee jo aikamoinen summa. Mutta nämä Karman gripit, tilasin 14 kappaletta näitä heti kerralla. Hinta oli grippeille 44 euroa, että ei todellakaan paha. Tämmösiä ajattelin nyt laittaa testiin. Nämä on mulla midsize koossa, räpylä vähän isompi minulla, niin se täytyy olla tuo grippikin vähän isompi. Jos on liian pieni grippi, niin se saattaa aiheuttaa sitten niitä vasemmalle kääntyviä lyöntejä tai pullivetoja. Tai sitten jos on liian iso grippi, niin se puolestaan saattaa vääntää sitä lyöntiä oikealle vähän liiaksi, tai sitten se lähtee pussina, eli suoraan oikealle päin menemään. Niin tämmöiset midsize gripit ajattelin laittaa ja tuonne alle pistän vähän lisää teippikerroksia, että tästä tulee vielä pikkusen paksumpi, mitä tämä on nyt niin kuin originaalina. Tietenkin tuossa kun grippikokoa miettii, että minkä kokoisen ja minkä painoisen gripin mailaan tulee laittamaan, niin se painohan tietenkin vaikuttaa siinä mailassa myös siihen, että mikä sen mailan tasapainopiste on, eli puhutaan tämmöisestä swing weightista, eli swingipainosta. Ja se tarkoittaa aika lailla pelkästään sitä, että missä se on se tasapainopiste siinä mailalla. Jos se tasapainopiste on mailassa tietyssä kohti mailaa, mulla on nyt rautavitonen kädessä, mulla on tasapainopiste tuossa mailassa varressa, eli se on tasapainossa. Ei ole tuossakaan vielä. Nyt se on tasapainossa, eli tuossa kohti on mailan tasapainopiste. Ja tästä pisteestä pystytään laskea sitten se swingipaino, mikä tällä minun mailalla on. Ja minä olen nyt etukäteen laskenut sen, että tämä minun mailan swingipaino on, oliko se D0. Ja yleensä seniorimailoissa on D0 swingipaino, eli tuo ei välttämättä minulle ole optimaalinen. Tuo D0 swingipainona, vaan se pitäisi olla joku D2. Eli näissä mailoissa, näissä Misunon rautoissa, mitkä mulla on, niin niissä on originaalina alkuperäisenä swingipaino D2. Ja sitten kun se heilahtaa sinne D0, niin se vaikuttaa aika lailla siihen, että miltä se maila tuntuu swingatessa ja miten se toimii swingatessa. Eli nyt tällä hetkellä minulla on ajatus käydä nämä minun joka ikinen mailla läpi, vaihtaa grippiä ja sitten tarkistaa tuo painotus, että onko se oikea tai se ei oikea, vaan se, minkä minä sen haluan olla. Ja sitten sen jälkeen katsoa, että miltä se swingi tuntuu ja onko sillä vaikutusta siihen minun lyöntiin. Ja kaikki tämä insinöörimäinen pohdiskelu ja höpötys tästä swingipainosta johtaa juurensa siihen, että minä tuossa pari päivää sitten, tai siis kuluneella viikolla, kävin testaamassa Oulun golfhallilla Misunon uutta rautaa.
se oli sitten puoli tuumaa pidennetty, niin kuin nämä minun nykyisetkin raudat, mutta sillä erotuksella, että varsi oli True Temper Dynamic Gold X-tippi ja mailla oli rauta 7. Ja tällä hetkellä minulla omissa mailoissa on, nämä on niin kuin True Temperi AMT X100 Tour White. Ja ero näissä on se, että niissä Dynamic Goldeissa oli painoa talkkeerallaan 20 grammaa enemmän kuin mitä näissä minun tämänhetkisissä mailoissa on. Ja hokkus pokkus, mitä tapahtui? Yleisestihän myydään markkinoilla mailoja sillä, että tämä on kevyt ja tällä sinä swingaat kovempaa. Mutta hups oho, minun tapauksessa kävikin niin, että minä löin rauta 7, mailan vauhti oli keskimäärin 2,5 mailia enemmän, mitä näillä minun omilla rautoilla. Ja minä löin noin 15 metriä pitempiä vetoja sillä painavammalla raualla kuin näillä nykyisillä rautoilla. Niin minä olin vähän ö-aapisen laajassa, että miten tämä nyt näin päin kääntyy, että minä painavammalla mailalla lyön pitemmälle kuin kevyemmällä mailalla. En tiedä. Hassu havainto. Painavampi maila oli parempi swingata kuin kevyempi maila. Toki voi olla vaikutusta myös sillä, että kun sitä vauhtia rauta 7:llakin oli 92,5 mailia, niin se alkaa olla jo semmoinen vauhti, että kevyt maila, se ei enää toimi optimaalisella tavalla. Eli sitten alkaa mennä ajoitukset siellä osuman likellä niin paljon pieleen. Se joko toimii tuo varsi väärin, tai sitten se, että se on niin kevyt, että se vaan ei pysy enää hallussa. En tiedä, siellä on paljon vaihtoehtoja, mitkä siellä voi olla takana ja mitkä on niin kuin niitä juttuja, mistä se johtuu, se ero. Mutta mennään nyt siihen asiaan, eli tästä juontaa se juurensa nyt, että minä aloin vaihtamaan näitä grippejä. Ja sitten sen jälkeen minä aion tehdä tarkistukset näille minun omille kaikille rautoille, että niissä olisi vingipaino se D2. Ja sitten kun se on se D2, niin sen jälkeen minä käyn swingaamassa mailoilla ja katson, että onko ne lyöntimitat samanlaisia kuin aikaisemmin. Vai onko niihin tullut onko mailaan tullut vauhtia lisää ja onko mitta muuttunut mihinkään. Mielenkiintoista nähdä, että mitä tapahtuu. Jos ei ole muutosta tapahtunut, niin sehän tietää sitten sitä, että se on uusien rautojen hommaaminen ees. Vaimo varmaan tykkää ihan hirveästi. Alkaa keskustelemaan siitä, että mailoihin menisi semmoinen palavan käytetyn henkilöauton verran euroja, niin millähän tuon perustelee? En tiedä, katsotaan kuin äijän käy. Mutta joo, aletaanpa vaihtamaan grippi yhteen mailaan, niin näette, että millä tavalla se minulla tapahtuu ja millä tavalla minä sen asian hoidan. Ja tietenkin ottakaa tästä vinkistä vaarin ja vaihtakaa itsekin niitä grippejä. Ja jos ette itse osaa vaihtaa, ettekä halua alkaa siihen operaation, niin aina voi joltakin auttavaa kättä kysyä siihen. Ja Oulun seuvulla saa minultakin asiasta tiedustella ja tulla kysymään, että viittisikö ja ehtisikö, niin ainahan se voisi onnistua. Tietenkin ehkä pientä korvausta vastaan. Ja se arvonta. Tosi paljon on tullut osallistujia arvontaan mukaan ja tilaajia taas tipahellut ihan niin kuin mukavaa vauhtia kanavalle. Tällä hetkellä kanavan tilaajamäärä näytti olevan 280. Kyllä tänne meitä vielä mahtuu ja sopu sijaa antaa, että jos et ole vielä kanavaa tilannut, niin klikkaa sieltä. Vielä on viikko aikaa osallistua arvontaan, että pistä vain kysymystä tai kommenttia tai ihan mitä haluat tuonne kommenttikenttään, niin pääset osalliseksi siihen kärppälogolla varustettujen golfpallojen arvontaan. Mutta joo, aletaan hommi. Mikä välineet mulla on tämän näköiset, mitä tuohon gripin vaihtamiseen yleensä tarvii siinä. Mattoveitsi, sitten on gripit, sitten löytyy liuotinta, millä tämän grippiteipin liimapinta aktivoijaan, tai saadaan liukastettua ja saadaan tuutattua tuo grippi sitten paikalleen. No niin, eli mulla on tässä nyt tämä grippi ja paperiveitsi tai mattoveitsi tai mikä terävän ase nyt onkaan, saksilla tämän varmasti saa tehtyä, mutta ei muuta kuin vetää grippiin viilto. Se mattoveitsi olisi tässä kyllä huomattavasti parempi, saisi vedettyä kunnolla tuo grippi halaki. Näyttää olevan aika hapettunut tämä grippi, kun halakee tuolle tai repiee palasiksi. Että kyllä se alkoi olla jo aikakin.
tehdä tämä operaatio. Ehjänähän näiden vanhojen grippien irtisaaminen on vähän haastavampaa, mutta ja miksipä niitä pitäisi saada, kun ne on kulunut loppuun, niin sitten ne otetaan irti ja nakataan roskikseen. Jos sattuu näin korona-aikaan käymään niin, että joutuu etäopetukseen ja käsitöissä pitäisi tehdä jotakin semmoista erikoisempaa touhua, keksiä itsellä joku aihe, että mitä tekee käsityötunnilla, niin vaihtakaa vanhempien kanssa golfgrippi. Niin varmasti opettaja on oikein mielissään, kun se näkee, että tuommoista touhua puuhastellaan kotona. Tässä nyt näkyy tuo vanha teippikerros, että minkälainen täällä on alla. Siinä on ensin tuo liimateippi ja sitten siellä alapuolella on noita maalarin teippikerroksia. Ja näitä taitaa olla tässä 4 tai 5. Saattaa olla jopa minulla noita maalariteippikerroksia. Taitaa olla 4 kerrosta. Niin nämä sitten revitään tästä kans sitten pois. Ja kun mullahan oli nyt nämä mid-size gripit, niin minä en halua siihen ihan hirveesti tuota uutta teippikerrosta. Tai siis niitä aluteippikerroksia en ehkä laita kuin ehkä 1 tai 2. Ruostetta alkaa teräsvarsi tekemään tuon. Varrethan saattaa joskus napsahtaa senkin takia pois pelatessa, kun menee kosteutta tuonne mailan varren sisään ja varsi alkaa ruostua sieltä sisäpuolelta. Sitten kun tulee tarpeeksi painetta siihen varteen, niin se sitten napsahtaa pois. Täällä on minulla 1, 2, 3, 4, 5, 6 maalarin teippikerrosta ja sen päälle on pistänyt sitten tuon liimateipin. Elikkä hyvinkin mid-size grippi on ollut tuo vanha grippikin, mutta se on vaan tehty tällä teipillä sitten se koko siihen tai paksuus siihen grippiin. No niin, eli nyt mulla oli ajatus laittaa tänne 2 kerrosta tätä teippiä, maalarin teippiä siis tuonne pohjalle. Otetaan ensin mitta tuosta, että kuinka pitkälle sitä teippiä pitää. No tuollahan näkyy tuo vanha gripin jälki, niin se on aika lailla tuohon asti vettää sen maalarin teipin. Ja tämä teippi on aika lailla sen levystä, että kun tätä vettää tälleen, pistää keskelle tuo varren, sitten nykäisee tänne ja pyöräyttää ympäri, niin se on aika lailla niin kuin menee koko varren ympäri sitten tuo teippi. Ja tätä voi vähän saksilla siistiä tältä, että tulee vähän nätimmän näköistä jälkiä. Ei jää tursottama. Noin, siinä on ensimmäinen kerros. Sitten täältä päästä, jos pikkusen jää yli, niin taitetaan vaan tuonne varren sisään tuo. Sitten otetaan toinen kerros vielä. Sittenhän tässä on mahdollista vielä, jos haluaa niin kun säätää sitä gripin paksuutta sillä tavalla, että tyyliin tuossa alakäen kohdalla grippi on paksumpi ja sitten yläkäen kohdalla se on vähän ohuempi, niin sitähän voi säätää sillä tavalla, että ottaa lyhyempiä pätkiä teippiä ja pistää niitä sitten eri kohtaan tätä grippiosiota. Seuraavaksi otetaan tämä grippiteippi. Nordica Golfilta tulee aina grippitilauksen mukana teippiä tarvittava määrä. Elikkä sitä ei tarvi erikseen tilata. Minäkään en maksanut tästä ollenkaan ylimääräistä, että se tuli täysin näiden grippien hinnalla. Tämä teippi asennetaan pikkusen pitemmälle kuin tuon pää, mitä on tuo grippi. Ja sitten se tulee niin kuin noin. Tuolla tavalla. Ja sitten nykästään vaan niin pitkälle tänne päähän, kun vaan tarvis. Ja koitetaan saada se suunnalleen suoraan, että se pyörii sitten tasaisesti ympäri. Tuolla on aika lailla tuo pääkohta ja sitten siitä leikataan teippi poikki. Sitten vaan pyöritetään tämä tänne paikalleen mailan päälle. Koitetaan tasaiseksi saada tämä hinkattua tänne varteen kiinni. Sitten kun grippi on paikallaan, niin mattoveitellä voi pyöräyttää tuolta pään poikki ja repäistä tuon teipin pois. Niin se ei haittaa ollenkaan, vaikka sitä tällä hetkellä on vähän pitkänlaisesti. Sitten otetaan teipistä vaan tämä, kun tämä on kaksipuolinen teippi, tietenkin tämä grippiteippi, niin nykyään tästä tämä pinta irti. Okei.
Sit meillä ei ole enää kuin tähän liimaan sumuttaminen päälle ja tökätään grippi ja sitten se pitäisi antaa kuivaa 24 tuntia ja sen jälkeen sillä voi lähteä lyömään. Sumutepullon otin ihan itse. Dermosilin vanha tämmönen lääkesumutepullo. Ja edellisen grippitilauksen yhteydessä minä tilasin tämmöistä hajusteetonta liimaa, liuotinta, liuotinta, mitä laitetaan tähän grippiteipin päälle, että tämä grippi liukuu hyvin paikalleen. Ja ei tainnut kovin montaa euroa olla. Tästä piisaa kyllä varmasti melkein loppujääksi grippiä asentellut, että tätä ei mene paljon. Eli tätä nyt pistetään tuohon grippin päälle, tai tuon teipin päälle. Ja tämmönen sumutepullo, kun on käytössä, niin tätä ei tosiaankaan mene ihan älyttömiä määriä estetä ainetta. Sitten otetaan grippi. Ja sitten se on liukas tuo liimapinta. Ja tässä joutuu vähän käyttämään sitten voimaa. Ja tuohan se on näissä grippeissä, kun näissä on näitä suuntaus, niin kuin tässäkin on tämä teksti. Niin sehän täytyy kohistaa sitten sillä tavalla, että se on suorassa linjassa tuon lava-asennon kanssa, että se maila ei sojota ihan mihin sattuu, kun sinä olet alkamassa lyömään. Helpompi suunnata. Otetaan tuo grippiasento, että se on suunnalleen suorassa tuonne. Nyt se näyttää, että se pikkusen olisi niin kuin sulettu tuo lapaa, kun tuo on tuo teksti suorassa, niin pyöräytetään pikkusen oikealle päin grippiä. Katsotaan, menikö vähän liikaa jopa. Nyt se on aika lailla suorassa. Vähän saattaa olla. Se on aika hyvä. Noin. Eli tuossa vaiheessa, kun tuo grippi on pistetty paikalleen tuohon teipin päälle, niin siinä ei mitään hirviä kiirusta sillä tavalla ole, että sen kerkee oikein hyvin asetella siihen paikalleen suoraan asentoon, niin siinä ei tarvi hötkyillä sen asian kanssa. Mutta tämmönen operaatio on gripin vaihtaminen. Ei mitään rakettitiedettä, hyvin yksinkertaista käsityötä. Jos vaan haluaa tehdä tämmösen homman itse, niin suosittelen tekemään. Ei ole mitään ihmeellistä touhuja. Liittyyhän tämä osaltaan tuohon meidän harrastukseen, että pidetään välineet hyvässä kunnossa ja pidetään niistä huolta. Minä jatkan grippien vaihtamista nyt noiden muiden mailojen kanssa ja tässä oli vaan malliesimerkki siitä, miten minä hoidan tämän grippin vaihon. Tuossahan voi liuottimena käyttää myös tärpättiä, mutta se on sitten, että se tärpätti haisee aika pitkään niissä mailoissa ja muutenkin se on se lemu vähän semmoinen, että se leviää joka paikkaan, mutta tuo liuotin, mitä Nordica Golfilla on tai monessa muussakin liikkeessä on sitä myynnissä. Tämä ei ole mikään maksettu mainos, siis Nordica Golfille ei todellakaan. Itse omilla rahoillani on ostanut kaiken. Tuo liuvoti on kyllä tosi hyvä, se ei haise yhtään millekään. Ja niin kuin tuossa totesin, niin vähän semmoinen sitruksinen tuoksu oli tuossa liuottimessa. Ja ei ärsytä kyllä nokkaa ollenkaan, että pystyy käyttämään vaikka kerrostalossa. Semmoinen operaatio tällä kertaa. Seuraavalla kerralla mennään taas lyömään palloa ja suoritetaan se arvon. Ja katsotaan, että mitä muuta on keksitty irrallisen haittatekijän päämenoksi. Pysykää kanavalla, pidetään hauskaa golfin parissa. Se on moro!